Et vitsi, mä olin niin myöhässä töistä, mä lasten kanssa meni aamu niin mönkään kuin voi mennä. Ja sitten myöhästyin, mä ajattelin, mä menen ennen töitä katsoa, että onko niitä tullut. En ehtinyt, en ehtinyt ja sitten kun pääsin ruokatauolle, niin ei ollut mitään. Ei ollut Jumbossa mitään. Näitä verkostilasta niin, niin, kai niitä olisi pitänyt, kai niitä olisi pitänyt. Mutta tosiaan, ei se ei mennyt ihan, tämä aamu ei mennyt ihan putkeen tosiaan. Kyllä me jotain saatiin, mutta tosiaan niin aika paljon jäi saamati. Mutta mä olisin halunnut avata yhden, mä olisin halunnut tehdä videon yhdestä bundlesta, mutta ei päässyt kattoon yhtä ainuttakaan. Mä en ole nähnyt yhtään bundleja vielä livenä, mutta toivottavasti saitte niitä. Ja toivottavasti niitä nyt löytyy sit jatkossa. Mutta täältä löytyy vaan liekin heitin. Joo, ne swipeattiin jo ennen auringon nousua. Jep, mulla oli